Yleensä meillä on joka kaupungissa loppukuvaus, mutta Oulussa oli pakko järjestää puolenvälin kuvaus. Tai eihän tämä mikään puoliväli ole, kun ei olla käyty edes kuudes osassa paikoista. Oulun arvosana on jo tässä vaiheessa 2,5 tähdettä. Pohjanmaan kautta kulkevan kierroksen 4. päivä alkaa 3 vähän nukutun yön jälkeen. Tässä velmiespatsaan edessä on hyvä ryhtyä selvittämään, onko Oulu dyykkarille joulu vai kova koulu. Toivottavasti kukaan toripoliisi ei tule sanomaan, että tässä ei saa kuvata. Veikkaan, että on täällä kaupalla biojäteastiakin, mutta sitä ei näy täällä ulkona, vaan se on tuolla nosto-oven takana. Näitä ei kerätä monta. Tämä on pari näytettä. Luulen, että tämä jäinen pizza on kuitenkin parempi kuin nämä huoneen lämpöiset. Vielä ehtis herkkujen äärelle. Nyt alkaa olla myöhäistä. Ai ai, ei päästy sitten enää takaisin sinne. Haluan niitä keltaisia äänekoskisormia. No niin, turhaan jemmasin tämmösenkin, että näitä on taas 2. Ehkä vähän vanhaa kampetta kyllä. Siihen rakennetaan Lidliä. Toivottavasti tekevät sen meille dyykkareille saavutettavaksi. Thank you.
Ihme paikka tää Oulu. Täällä pääsee hypermarketinkin roskikselle. Siellä nyt tosin ei ollut kuin terttuneilikoita, mutta on kyllä outoa, että näin avointa on Oulussa. No, varmaan tossa on kyllä tekeillä juuri paikka biojätepuristimelle. Tässä on päinvasta vielä, ties kuinka paljon mikä on näissä. Oho, onkohan kylmälaite hajonnut? Aika huonosti pakattua biojätettä.
Tulee auto. Tuleeko se meitä katsoa? Pakkaamaton biojäte löytyi ovelta ja pakattu piti etsiä sisältä sekajäteastiasta. Oulu oli sen verran avoin ja tuottoisa paikka, että siihen piti syventyä vielä seuraavana päivänäkin. 2/3 kaupungin kaupoista tutkittuani annan Oululle arvosanaksi 4.5/5. Oulu oli sen verran antoisa. Oulu 4.5/5.